Annetaan no, jokin, niin mä oon päässyt. Hei, täällä on puhelin. Ja nyt täällä huorella on toi arki. So yeah, I'm a kid, and I'm also a goofball, and a wingnut, and a knucklehead next Bazatron! Kermi. Joku Nordiservulla, ei vissi. Olisiko se on Nordin toppa? Vittu karhu mennyt. Okei. Kolme takia siihen. Mä osun kolme kertaa siihen pyyntöön. Okei. Mä avuu. Kolme takia siihen. Kolme kertaa. Ei se voi vaan. Mä laitan, Tää. Vielä taas. Jäi. I'm a goofy goober. Ai vittu! No niin, tos tosi lähellä. Oli 4 tai 5 aineksi. Mä puuta ittaina. Kopo. Oho! Oho! Heikko ai. Kolo järkkiä. Miss? Mitä vittua? Tagi, jäi. Kaksi edes lakit tästä. Siin, joo hasia. Nois. Sieltä tulee suittaa. Mitä vittu mä oon täynnä? Jep, nää on ihan, siis tää on launcher ja kaikki. Kuolit sä? Me luuttaa maansa, Maikki. Mä hiilaan sitä. Et mä voi ampuu sen.